What is it about your hobby that keeps you coming all the way out here? Is it the freedom? Wandering in search of that perfect spot? You've made your own path through these hills. Tasted the fresh water of our lakes, our rivers. You've been on the water with friends at sunrise and helped the locals long past sunset. But you just keep coming back. At this spot, you got a pretty good idea what's lurking beneath the surface. But there's only one way to find out. Whether it's the one you ride home about or the one that gets away, that feeling is what gets you hooked. That whether it's your first time or your 100th time, you never know what you're gonna catch until it's caught. Call of the Wild, the Angler. No joo, ensimmäisen tein semmoisen videon, missä pätkin tuosta striimistä tämän trailerin katsomisen jälkeen puheitani ja tekin siitä semmoisen, miten reagoin ensimmäistä kertaa tähän trailerin. Mutta siinä on se ongelma, että mä en oikein löytynyt sanoja. Ei oikein lähtenyt, ajatukset ei ollut mukana, sen verran väsynyt ollut viime päivinä, että aivot ei ole mukana yhtään. Mutta nyt kun katsotaan toisen kerran, niin mä yritän saada semmosia vähän järkevämpiä sanoja suustani ulos. Eli kalastuspeli näyttää täysin Hunterilta. Totta kai sama pelimoottori, samat tekijät. Kaikki on käytännössä niinku samannäköistä kuin Hunterissa. Mä toivon, että siinä on paljon samoja asioita, muun muassa että siinä on niinku outposteja, sä pystyt niinku liikkumaan kätevästi paikasta toiseen. Sä pystyt niinku valloittamaan uusia alueita ja ottaa niitä haltuun, liikkua nopeasti. Trailerissa oli myös ajoneuvoja. Voiko tässä ajaa autolla? Ehkä. Koska tavallaan sä et voi säikyttää eläimiä pois. No, kalatkin voi säikyttää pois, mutta tiedätte mitä mä tarkoitan. Veneitä näkyy. No, veneet kuuluu aika oleellisesti kalastukseen, jos sen tyyppistä kalastusta harrastaa, missä veneitä käytetään. Totta kai ne kuuluu tähän peliin myös. Tässä näkyy just ajoneuvoja. Auto ajaa ohi tukka tuulispäinä. Onko mahdollista ajaa autoa? Ja siellä on vene. En tiedä. En osaa sanoa. Voi olla, että siitä tulee ihan toimiva kokonaisuus. Toivotaan, että siitä tulee. Sitten taas, mikä se kalastaminen on? Mä en osaa sanoa. Kalastuspelin tekeminen on aika vaikeaa, koska just sen takia, katsokaa nyt, tässä kyllä on paikalla, heitellään. Näin. Riippuu tietysti minkälainen viehe sulla on siellä ja miten sä kalastat. Mutta se tässä odotetaan tässä pohjassa joku selvästi joku setti siellä, mikä kalaa sitten ottaa kiinni ja pam pam pam. Mutta siis mä en ole ikinä pelannut kauhean hyviä kalastuspelejä. Mä en lapsena pelannut jotain, mitä noin, Trophy Bass -pelejä, ne oli kovia. Mutta ei ne ollut mitään hyviä pelejä, varmaan kalastuspelejä, niinku sillä tavalla. Ne oli ihan viihdyttäviä, joo. No sitten Fishing Planet ei ollut mun peli ollenkaan, se oli jotenkin tylsä. Se on vaan tylsää. Ei. Ja sitten mä pelasin jotain toista arcademaista peliä, joku Fishing Adventuresta, joku tämmönen, mikä oli taas niin arcademainen peli, että siinä niinku sai niinku koko ajan kalaa ja se ei tuntunut miltään. Tavallaan, että se kalastuspelin pitää niin paljon tasapainoilla monissa asioissa, että se on haasteellista tehdä. Siitä on haasteellista tehdä niinku miellyttävä peli. Me luodaan tähän tiimiin, ne tietää miten tehdään hyvännäköisiä pelejä. Pääosin hyvältä tuntuvia pelejä, kuten Hunter tuntuu yleensä hyvältä, mutta siitä on niitä hetkiä, kun se peli on niinku kakkaa. Isoa kakkaa. Haisevaa kakkaa. Vähän ristiriitaiset odotukset. Hienoa, että saadaan uusi peli.
mitä aiotaan varmasti kokeilla, sun sata varma. Mutta että minkälainen tää peli tulee olemaan ja miten pitkäikäinen ja... Mut toivotaan, että tästä tulee hieno kokemus ja siinä on paljon uusia mappeja sillä ympäri maailmaa, erilaisia ympäristöjä, erilaisia kaloja, erilaisia kaikki, tiedätte. Kun verrataan Hunteriin, niin saman tyyliin. No joo, odotukset on ihan maltilliset, kohtalaisen hyvät, mutta en lähde niinku innostumaan, että vau. Tämä on paras peli, mitä tulee ikinä. En lähde sille linjalle, mutta ihan kiva. Ihan kiva. Se on varmaan se meikäläisen ajatus, että ihan kiva. Ja sitten jos peli on niinku hito hyvä, niin sitten ei muuta kuin peukkoa pystyy. Että hieno pelin teitä. Mutta en lähde mitenkään ennakko hypettämään, että vau, että hei. Huikea peli tulossa, ei me tiedetä. Sen verran paljon pelipettymyksiä viime vuosina ollut, että ei hirveesti kannata. Ei jotenkin, on tullut varovaiseksi. Mutta joo, meillä on tulossa syksyllä Sons of the Forest. Remon tuli Ghost, tulee tässä kuussa ihan 8 päivää. Ja tää peli tulee milloin tai ikinä tuleekaan. Meillä on ihan kiva tulevaisuus tässä lähiaikoina. Mutta joo, näihin ajatuksiin. Sellainen pieni littipeukku. Tiedätte mitä tarkoitan, jos joku ei tiedä mikä on littipeukku, niin googlettakaa, hyvänä aika. Jesus Christ, yleissivistystä. Varovainen littipeukku ja odotukset on maltilliset, mutta kuitenkin positiiviset sillä lailla, että en lähde heti tylyttämään. Antaa peli näyttää, mikä se on. Toivotaan, että siitä tulee kuitenkin hieno kokemus. Tämä traileri on kuitenkin traileri, tästä ei jotain hirveästi selkoa. Mikä tässä on peli? Aina mikä voi naurata tässä alussa, katsotaan tää vielä. Tää äijä kävelee. Perfect spot. Kaveri kävelee kuin soosit housussa. On vähän niinku eilinen takoilta kostautunut ja jätkä lähtenyt kalalle, mutta sitten kesken kävelyyn. Niin... No ei mitään, me ollaan ajettu 8 tuntia ja nyt on paskat housussa, niin nyt mennään perkele pojat kalaa, vaikka olisi paskat. Mä pesen perseni tuonne jokeen. Niin, näin se menee, mutta ei siitä se enempää. Odellaan innolla. Toivottavasti tässäkin on multiplayer, päästään pelaamaan yhdessä ja näin kuvia tunnelmiin. Kiitos, anteeksi, moi. Kiitos.